Hyvää päivää ja aivan huippua uutta viikkoa. Hei, samalla terveiset tältä parvekkeelta. Täällä vähän erilaista kuin pari kuukautta sitten, kun aloin pitämään näitä videoita. Täällä on aika pimeetä, ankeeta, vettäkin tulee taivaalta, myrskyä. On ollut ihan hirveä myrsky täällä Karjalohjalla ainakin. Tänään mä haluaisin jutella tähän liittyen, tähän pimeyteen ja sateeseen liittyen sulle. Ja se liittyy siihen, kun Suvi laittoi mulle kysymyksen somessa, että hei, mistä sais voimaa toteuttaa niitä omia tavoitteita nyt tänä pimeänä syksynä aikana, kun tää on vähän tämmönen ankee. Ja tämähän tulee joka vuosi, ei tätä voi estää, ja meillä on tässä pimeä, voisi sanoa, että jokseenkin ankee ehkä talvikin edessä. Se vähän riippuu toki siitä, että miten me suhtaudutaan. Mutta mä antaisin tähän muutaman yksinkertaisen vinkin, ja näitä olisi yhteensä 4. Ihan ensimmäisenä se, että anna nyt tilaa itsellesi joka tapauksessa tuntea kaikkia tunteita, eli tässä pimeydessä, ja kun tämä syksy kääntyy, niin kun se on iso muutos tässä vuoden ajassa, niin se on myöskin iso muutos meidän elämässä, ja isoissa muutoksissa on tärkeää myöskin antaa itselle vapaus tuntea, mitä tuntee. Eli yksi, ei yritetä pyristellä sitä vastaan, miltä tuntuu, vaan jollakin tavalla annetaan sen lupa, että okei, saa tuntua vähän pahalta, saa tuntua vähän ankealta, ja annetaan sitä kautta myöskin sen mennä ikään kuin nopeammin ohi. Sen lisäksi tietysti hyvä muistaa saa mitä haluat prosessin vaihe 1, eli harjoitella nauttimaan ja olemaan onnellinen elämästä jo ennen kuin mikään muuttuu. Eli ikään kuin tässäkin hetkessä siis muistutan, että ota nauttimisminuutteja, onnellisuusminuutteja, äläkä oota siihen, että on taas uusi kesä ja olisi vähän freshimmät ilmat. Eli sitä kautta saadaan taas voimaa niiden tavoitteiden toteuttamiseen. Sitten toisena juttuna. Palauta mieleen ne tavoitteet. Usein siis, kun niin sanotusti vettä tulee elämässä, niin sitten me unohdetaan ne tavoitteet. Ja se on yksi suurimpia syitä, minkä takia ihmiset ei toteuta tavoitteita tai myöskään saa voimaa niiden tavoitteiden toteuttamiseen. Siis yksinkertaisuudessa on se, että unohdetaan ne tavoitteet. Niin palauta ne mieleen ja tee niille semmoinen juttu, että konkretisoi niitä. Tee niistä vieläkin siistempiä, mitä ne on niin kuin siellä paperilla. Eli ne ehdottomasti tulee olla paperilla, jotta sä pystyt ne lukemaan ja katsomaan niitä. Ja sen lisäksi tosiaan niitä kannattaa konkretisoida erilaisilla merkeillä vielä tarkemmaksi ja paremmaksi. Ja sitä kautta sä nostat sun sisäistä innostusta ja intoa niitä tavoitteita kohtaan. Koska jos sä oot unohtanut ne tavoitteet, tai sit kun sä palautat mieleen ne tavoitteet, ne ei millään tavalla saa sussa mitään innostusta aikaa, niin et sä tietenkään saa niihin myöskään voimaa. Sen takia palauta ne mieleen ja tee niistä hieman vielä innostavammat, ja se antaa sulle voimaa myöskin niiden toteuttamiseen. Sitten hei, kolmantena juttuna on kysymys siitä, että tietysti tarkasta iteltäs se, että onko nämä tavoitteet jotain, mitä sä haluat oikeasti toteuttaa. Eli onko ne semmoisia asioita, vai niinku onko ne vähän niin kuin tavoitteita, mitä ei ole päivitetty tähän ajankohtaan? Eli joskus saattaa olla, että me yritetään pitää mukana tavoitteita, joita me ei haluta tällä hetkellä toteuttaa. Jos ne on sellaisia asioita, mitkä sun kuuluu toteuttaa, niin sitten kannattaa miettiä myöskin sitä, että onko ne tavoitteet kuitenkin semmoiset, että onko ne ihan pakko tehdä tässä hetkessä, vai voitko ehkä antaa niille tilaa jollakin tavalla toteuttaa ne sitten myöhemmin, kun siihen on ehkä sulla parempi virta ja aika. Ja tästä päästään oikeastaan neljänteen asiaan, mikä antaa sitten varsinaisesti virtaa ja voimaa tavoitteiden toteuttamiseen. Niin tarkasta, että sulla on tavoitteita 4 elämän osa-alueella. Mitä tämä tarkoittaa? Usein me keskitytään vaan työtavoitteisiin tai bisnestavoitteisiin tai johonkin muuhun. Tämmöisiin niin kuin yksittäisiin. Ja mä haluaisin, että sä ajattelet koko elämää. Ajattele niin kuin tavoitteet 4 elämän osa-alueella. Työssä ja rahassa, ihmissuhteessa, henkisessä ja fyysisessä hyvinvoinnissa. Eli sitä kautta, jos nyt ei ole siis voimaa toteuttaa vaikka bisnestavoitteita, tai ei ole voimaa vaikka toteuttaa ihmissuhdetavoitteita, niin varmista, että sulla on tavoite siellä henkisessä hyvinvoinnissa ja fyysisessä hyvinvoinnissa, tai ehkä yhteensä kummassakin, että sä pääset semmoiseen tilanteeseen, että sulla on voimaa ja virtaa toteuttaa elämääsi. Ja siinä tietysti tärkeää huolehtia se, että sä nukut riittävästi, että sulla on omaa aikaa riittävästi, että sä huolehdit itsestäsi mahdollisimman hyvin. Ja tästä saadaan sitten voimaa niin kuin tähänkin tilanteeseen. Tärkeää siis, että jos ei sulla tällä hetkellä voimaa tai inspiraatiota toteuttaa niitä omia tavoitteita, niin aseta itsellesi tavoite siitä, että sä oot semmoisessa tilanteessa, että sulla on voimaa toteuttaa tavoitteita, mitä ikinä sä haluatkaan toteuttaa elämässä. Hei, olisi kiva kuulla, miten nämä vinkit auttoi. Ja hei, auta sä
muita toteuttamaan omia tavoitteita, eli mistä sä saat voimaa sun omien tavoitteiden toteuttamiseen. Jos sulla on hyviä vinkkejä, Janne kommenteissa. Hei, kiitos, että katsoit tämän videon ja nähdään huomenna taas seuraavalla videolla. Moikka!